samalla kun naiset kyydistyvät lähtötelineisiin, niin miesten keihäspaikalla tapahtuu. Siellä on tulossa Tero Pitkämäki kolmanteen heittoonsa. Ja se kuvaruudun ulkopuolelta, kun naisten 100 metriä siis lähdössä, mutta toisella silmällä, vaikka mieli tekisi katsoa naisten 100, niin katsotaan yhtä paljon, pitää katsoa myöskin miesten keihästä. Pitkämäki on vauhdinottoradan päässä. Nyt katsotaan, miten tässä käy. Ehtiikö naiset lähteä ennen kuin Pitkämäki? Kyllä ehtivät lähteä. Naisten 100 metriä. Jukka katsoo keihästä, minä katson 100 metriä. Hyvin tullaan. Tori Edwards kiihdyttää ja hyvin tulee tämä nuori bulgarialainen. Edwards voittaa tämän kilpailun. Sitten Bulgarialta vähän hyytyy. Edwards voittaa kuitenkin 11.02 huippuaika. Kauheeta. Teron keihäs meni suoraan pituspaikalle. Se osuu. Ja se osuu suoraan. Kehen se osuu. Se meni suoraan keihäs. Nyt on kyllä hirvittävä tilanne. Pitkämäki on kuvaruudun ulkopuolelta. 10 metriä ohi sektori suoraan. Tässä katsotaan vielä tämä nyt tässä. Me keskitytään tuonne, mitä keihäspaikalla tapahtuu. Tässä tulee siis naisten 100 metriä. Edwards voittaa, mutta nyt on kyllä hirvittävä tilanne tuolla. Pitkämäen keihäs suoraan ohi sektorin pituuspaikalla. Ja se on ehkä Ranskan Salim Saidiri, olisiko? Saidiri. Mihin kohtaan se osuu, näitkö? Se osuu vartaloon. Se meni reilu 10 metriä ohi sektorin ja ei minkälaista varoitussysteemiä, ei mitään. Karmea tapaus. Vastaavanlainen oli Oslossa Juha Laukkasella. Mittamies katseli mailin loppua ja Juhan heitto tuli käsivarteen. Tämä oli todella paha. Tämä oli todella ilkeän näköinen tilanne. Nyt täytyy toivoa. Toivotaan, ettei tässä nyt käynyt pahemmin ja nähdään kohta se tilanne, kun ohjaaja ei sitä tilannetta nyt näytä, vaan hän näyttää Tori Edwardsia. 11.03 on Edwardsin voittoaika ja Melissa Barber nousi siinä kakkoseksi 11.11. Tetsan Naimova hyvä juoksu 11.14. Tämä naisten satasella, mutta kyllä nyt, ja tästä se kuva onneksi sitten jo, tai onneksi nähdään, että toivottavasti siellä ei käynyt niin pahasti kuin tuossa tilanteessa voi käydä. Niin. Satasen mä keskityin seuraamaan Teron heittoa, niin harvoin herra Härkönenkin jää täysin äänettömäksi. Harvoin. Oli todella. Ja tässä tietysti keihäskilpailu latistuu tavallaan fiiliksen. Siinä nähdään, kun se tulee Andrew Haun ohitse. Ja se on Salim. Tuleeko se? Kyllä, Salim Saidiri. Käteen. Tällä kuvalla ei kyllä kannattaisi herkutella enää. Se on Salim. Se tulee tuonne, tuonne siis... Tulee tuonne kylkeen ikävästi tulee ja nyt on kyllä... Toivottavasti mitään ei saa. Keihäskilpailussa siis todella ikävä onnettomuus. Tero Pitkämäen keihäs ohi sektorin kolmannella heittokierroksella ja se osuu pituuskilpailussa mukana olevaan nähdäksemme Salim Saidiriin tuonne kylkeen ja rintaan. Ja tässä nähdään vain mikä tuska on Pitkämäellä, koska hän ei missään tapauksessa tietenkään. Tässä nähdään tämä heitto, siis Pitkämäen kolmannen kierroksen heitto lähtee tästä ja se kaartaa tuonne vasemmalle pituushyppypaikalle, jossa miesten pituushyppykilpailu on täydessä vauhdissa. Ja siellä on Salim Saidiri ja se napsahtaa suoraan siihen rintaan tuohon kylkeen. Oikeaan kylkeen ja jää siihen vähäksi aikaa. Joskushan olemme nähneet Moukarissa vastaavanlaisia tilanteita, mutta tuskin koskaan näin suuressa arvostetussa kilpailussa kuin Kultaisen liigan kilpailu. Täysin minkäänlaista varoitussysteemiä toimitsijoilla ja kun Teron heitto, silloin kun se niin sanotusti kiertyy tuonne vasempaan, niin siinä on mahdollisuuksia, että se menee, mutta tuskin koskaan Terollakaan noin 84-85 metrin heitto on mennyt ohi sektorin noin 10 metriä. Ja sitä ei tuuli todellakaan vienyt sitä keihästä, tämä on täysin tyyni stadion ja keihäs ohitti Andrew Haun ja
Ja ohitti siinä penkillä istuneen kilpailijan myöskin ja siitä suoraan Saidiria sitten. Kyllä, Andrew Howe oli keskittymässä siinä hyppyyn ja se tuli Salim Stirin kylkeen. Mutta